Ja taas ollaan tutussa hiihtokeskuksen maastossa. Päivän agenda on loikkaa, pitkää kordia ja sen jälkeen jatketaan eteenpäin juoksulla. Näitä juoksut on 100 metriä, kordit loikat 40-50 metriä siihen alle. Ja sen jälkeen vedellään sitten vielä vähän pidempiä mäkivetoja tällä jaamutuimaa. Vettä sataa, mutta muuten ihan jeskeli. Pöpelikössä. Nyt olisi tarkoitus rouhia jotakin vähän lyhyempiä vetoja. Kestääkseni nekin on kuitenkin 40, 30 ja 20 sekkasia. 5 kertaa kaikkia semmoisella sopivalla vauhdilla. Ihan hyvin tuntuu likkojen palautuminen etenee. Jemina teki aamulla vedessä ton pienen polvivaivan vuoksi, mutta nyt kokeillaan varovasti vähän jotain kodeja ja helppoja systeemejä. Ja hauskan näköinen mettikö täällä taustalla. Mutta nyt ei jäädä ihailleen sitä, vaan nyt lähdetään iskeen. Tämän jälkeen leiristä on enää
4 reeniä jäljellä. Hyvin on selviydytty, jos ei koutsia lasketa. Inside from the cold of the snow. Follow me now to the vault down below. Drinking the wine as we laugh at the time which is passing incredibly slow. Miten kulki? Hyvin. No niin. Ei tunnu missään? Ei. Tosi hyvin. No se päivän eka oli vähän rankka, mutta kyllä tää tästä. Tää oli jo ihan hyvä nyt. Hyvä. Vähän täällä reenit vaihtelee. Ei vedettykään niin pitkiä, mistä aluperin oli käsitys ja ymmärrys. Vaan 2x8x satku. Voi vaan alamäkeen sellaista mukavaa rentoa rullailua. Itse asiassa eli katsoin sitä mieltä, että aika hyvin aukas paikkoja. Hyvä homma ja Jemenekin sai 10 alamäkipätkää vedettyä. Ei huono.